No niin, ja me ollaan back taas täällä betan parissa, ja niin, meidän piti tehdä tästä. Eli 20 blokkia oikeelle. Tässä mä en tiedä, tarviiks mun edes laskea välttämättä. Jos mä nyt oikein katon, niin meidän pitäis osua sinne mun baseen luultavasti. Jos ei osuta, niin mä en tiedä sitten, että pitääks mun mennä vasemmalle vai mihin suuntaan. En tiedä, varmaan 10 meni tällä hetkellä. Tosta toi lapia, tosta niinku toi graveli näyttää tuleva. Me pitäis tässä varmaan olla aika lähellä, koska tota gravelihan oli tosi paljon siinä mun basein seinässä. Jaa. No niin. Mihin kohtaan me osuttiin? Osuttiin tähän. Okei. Eli hetkonen. Pitäisköhän meidän tehdä sitä tuolta vai tosta? Mä en oikein tiedä. Jos on tästäkin ihan kätevä. Levitetään tää vähän sen, niin tehdään tästä vähän hienomman näköinen. Tehdään vielä tähän suuntaan. Tehdään tähän semmonen kunnon lasiseinä. Sitten mä näen niinku, mitä tuolla tapahtuu aina. Kätevästi siitä tulla kattoon. Otetaan noi tosta vielä pois. Ja isketaan vaikka itse tohon noin, kun tehdään tästä kumminkin 3 korkea. Niin tää ei ole tyhmän näkönen. Tehdään se tähän vaan, tässä on ihan hyvä. Se kyllä vähän nyt fucked upaa ton mun rakennussysteemi, mitä mä tuon tein, mutta ei sen väliä. Ei sillä ole kauheasti mitään merkitystä oo. Nyt tulee toi päiväkin sopivasti. No niin, sinne meni lapiokin. Tonneks toi hakkaa sukat nopeasti ton irtin tolleen, niin ei sillä mitään väliä. Onks mulla lasit mukana? Ei. Paljonkohan mulla menee tähän? Mulla on 16, josta on 4x3, niin se on silloin 12. Joo, se on 12. Piti vaan aikaa vietti. No niin, itse noin mun puutkin on kasvanut. Otetaan noin tosta nopeasti samalla, niin saadaan uudet tohon kasvaa. Sitten kun mä tein tohon se pimeän alueen, niin mä näen tosta ikkunasta aina siellä on mobeja, että pitääks mä mennä tappaan ne. Se on silleenkin hyvä. No mä en tapa nyt noita lampaita nyt tossa, että jos niillä nyt kasvaa ne villat uudestaan, niin kätevä sillai. Toi mikä mua tässä häirittää on nää gravelit. Mä oon niin jotenkin tästä tyhmästi. Ja tuolla näköjään koalia. Käydäs noin nopea hakemassa. Tää on vähän dirttiä tosta noin. Koska siis nää me tarvitaan kaikki mitä me saadaan meinaan. Tässä betas tarvii tosi paljon enemmän torchei mun mielestä. Kun siinä uudessa versiossa, eli tässä niinku noi torchit ei valasi niin paljon. Niitä tarvii sillä olla myös enemmän. Joo. Niin. Sitten täytetään tää tästä näin, niin ei tarvittu sinne tunkea mitään. Miksikö tää tohon tommonen? Tää mua tässä häirittää kyllä tosi paljon. Tosi tommonen torni. Katsotaan siiskin tässä. Hetkinen, onks mun saplinge on? Tossa. Isketään tohon. Noin. No ettei mitäs tosta kasvaa kyllä. Toi kana mua häirittää. Niin, tässä niiltä ei se mitään muuta kuin fetereitä. Niinhän se meni. Mä onks tästä mitään muuta ruoansaantijuttui kuin toi... Mikä se nyt on? Tappaa niitä possuja. On itseasiassa joo. Toi... Leipä. Meidän pitää tehdä toi leipäfarmi jossain kohtaa. Tai mikä se nyt on? Tai sinne päin. Semmonen pitää tehdä. Niin saadaan siitä sitten safkaa. Joo. Pitäis vaan löytää nyt sitä, mistä saa sitä... Mitä se nyt oli?
niitä siidejä. Mä en muista niitten nimiä. Niin sitä pitäisi saada jostain. Mun sitten kasvaa toi ruohosaasta, mutta kun mä en oo nähnyt vielä missään tota ruohoa, ainakin omasta mielestäni. Mietin, että onko sitten mitään muuta, mistä sitä saa. Meinaas mä nyt käyn kattomassa nopeasti tästä. Niin. Mä en näe yhtään missään täältä ruohoa. Joka mun mielestä. Kai käydäs nyt ihan pilkaisen kunnolla. Otan noin tosta pois. Ei täällä missään niinku oo sitä. Me tarvitaan bone mealia. Mitä me saadaan tosta? Mitä se nyt oli? Me tappuu noita skeletoneja, niissä saa boneja, mistä saadaan bone mealia. Joo. Kyllä täällä missään on niinku ruohoa. Miten sitä saa sitten jostain mobi dungeonista tyyliin? Meillä on niitä, mä nyt hirveästi haluaisin mennä vielä kattelemaan millään puukamoilla. Tässä on kleitä, otetaan nää nyt tästä messi. Näistä on niitä hienoja blokkeja. Nää sulatti taisi olla. Mä en se huomaa, mä en oikein pelannut pitkään aikaa Minecraftia, kun mä en muista yhtenään näitä juttuja, mitä tässä oli. Mutta, otetaan nää kumminkin tästä talteen nyt. Nyt samalla kun ollaan tässä. Joo. Ei näy niinku missään. Mitään. Missään tota, mistä sais niitä siidejä. Nyt pitäis vaan löytää ruohoa. Mun mielestä se oli ruohoa. Laittakaa nyt ihmiset kommentteja, jos se on jostain muusta meinaa. Mulle ei tule nyt mieleen mitään muuta, mistä sitä sais. Saatan toki olla väärästä, saa jostain muustakin, jostain tosi simppelistä. Mutta mä en nyt oikeastaan hetkellä muista yhtään mitään, mitäs täällä. Ei mitään, iskä tässä tohon torchi. Ja sitten mä rupesin kanssa miettimään, että onkohan tässä netheri tässä betassa, mitä mä pelaan. Meinaan... Mä oon aika varma, että ei oo, mutta mä saatan olla myös väärässä. Että jos on, niin meidän pitää sinnekin mennä jossain kohtaa ja... Taas mietin vähän liikaa etukäteen näitä asioita. Leijöilevä sandiblokki. Selvä. Mutta... Siinä on niinku nyt, mitä meidän pitää tehdä. Tässä on näköjään koulu. Otetaan nyt ennen kuin tulee yönestä, niin voidaan jatkaa tota ihan rauhassa tota meidän kaivosjuttuu tuo. Nää on tässä niinku gräveliä päällä, tää onkin tosi kiva. Paljon sitä siinä? Liikaa. No äkkiä, kun nää tästä menee. No ihan hyvin edistyy tässä jo silleen niinku pari jakson aikana. Oltais me voitu niinku enemmänkin edistyä, mutta... Tää on ihan hyvä. Meidän pitäisi sitten jossain kohtaa myös mennä noihin, tai siis tehdä ihan kaivos. Mennä etsiä tyyliin jotain ironia ja timantteja yömässä. Mutta niitä nyt ei mennä vielä tekemään. Ensiksi saadaan toi base ihan ok kuntoa ja sitten vasta katsellaan niitä. Noin. Sitten lähdetään täältä veke. Isketään sinne nyt ihan tommonen, ei tule mitään yllätyksiä. No tästä. Käydä hakkaa vielä täältä pois ja sitten. Ei jää tohon noin. Noin. Paljon meillä nyt on koulia. 35 repussa ja sitten me saatiin noin kleita tosta hyvin. Onks tässä torchi? On. Piti vaan varmistaa, ettei tohon noin tuu mitään. Ja. Iskä tää sändit tonne ja... Nää nyt vaikka tonne. Joo. Sitten. Tehän toi. Mulla on tos yks tommonen. Nyt 20 nahkaa. Saadaanko ne tehtyä näistä mitään hienoa? Katotaas. Tehän toi. Sitten tehän nämä. Sitten me saadaan vielä toi. Nämä me tarvitaan vaan 4. Meillä on täydet fullit. No on nää nyt paremmat kuin ei mitään. Tuo on siisti näköinen, että toi on sinisellä tossa. Nyt vasta huomasin to. Tai no. Eihän mä sitä voi kyllä huomata, kun ei mulla ole tätä modipäkiä vasta kuin nytte käytössä, että... Mutta... Toi on kyllä tosi siistin näköinen. Toi on niin mun mielestä parempi kuin se... Eiks normaalistaan se on niinku toi...
harmaa. Tai mikä se on? Semmonen ironin värinen. Hopee. Ja hopeen värinen toi, et. On toi kyllä hienomman näköinen nyt. Ah, tässä on puu kasvanut taas. Otetaan nyt tässä, ei tätä tähän näin ollenkaan puuta, koska tää on vähän liian lähellä, että sitten blokkii ton näyn tosta periaatteessa. Isketaan tähän muualle. Nyt kun tuli mieleen, voisi tonne vähän korkeammalle näitä laittaa. Tässä nyt tonne korkeammalle menee noin. Sitten vielä tänne puolelle, noin. Sitten käydään hakemaan ne lasit. Tehdään tohon noin se lasijuttu nytte. Ja tehdään toi tohon, toi on kiva tossa. Missähän ne mulla oli? Olisiko ne ollut täällä? Tossa. Niitä oli 18. Mä muistin, että niitä olisi ollut 16. Joo, tehdään semmonen... Otetaan noi tosta pois. Tehdään tästä semmonen siistiä. Tästä niinku tolleen sisällä olevaan. Tehdään semmonen niinku, että se... Menee ulospäin noi lasijutut. Saattaa olla vähän siistimmän näköinen. Eli... Noin. Sitten näin. Tää on tosi siistiä näköinen tää lasi tässä tekstuuripäkissä. Mä tykkään tästä tosi paljon. Ja tää on tässä hyvä. Just tällaisen mä haluaisin. Tää on noihin torchit. Ton voisi ottaa pois. Ja sit vaikka tonne. Ja... Laitetaan näihin seiniin. Laitetaan nyt vaan tälle puolelle, kun tätä puolta ei enää vissiin levennetä. Niin, sitten voidaan hakkaa tuota puolta vähän sen vielä tosta ja laittaa siihenkin pari torchit. Sittenhän tää alkaa olla aika hyvä. Tehdään tästäkin 4 leveä tästä tunnelista, koska toi lasijuttukin on 4 leveä, niin tästä tulee ihan siisti. Mietin, että meillä on nyt otettu kopleekin nyt ihan hyvä määrä siihen tasoon tonne ylös. Vissiin joku 5 stackia pitäisi olla nyt koplee, niin sillä pitäisi pärjää nyt jonkun aikaa. Mut mä mietin sitä, että pitäisikö mun tehdä se dirtistä vai niinku ihan koplesta. Mietin, että kumpikohan olisi hienompi. Sillä jos mä kumminkin laitan sinne puita, niin se pitää olla dirttiä. Vähän se. Ihan sama, tehdään se nyt tosta koplesta. Kyllä sitten näitä tulee vain näistä jälkikäteen vaihtaa. Ja niin. Sitten taas nyt... Noi krävit mä oon tosta kyllä pois, meillä on noin tosi ruman näköistä. Ja nyt kun tähän jäi vielä tämmönen... Niinku... Yks tommonen rivi tähän näin. Saisikohan ne taas silleen... Saa. Miksi mä oon tota käyttänyt? Tuli nyt vasta mieleen, että toihan voi laittaa tuo torchin tonne alle, niin rikkoi ne kaikki kerralla. Ja sitten voitais tehdä noi... Jossain kohtaa tikkaa tonne ylös. Niin pääsee siitä sitä aina kätevästi sinne. Tästä sisältä. Tai sit, ja sitten tonne ulkopuolelle ihan ne kunnon portaat puusta, et... Ne. Ja sitten sit tulee ihan siistin näköinen ja... Niin. Sehän on tässä semmonen kunnon linna. Sitä mä tässä niinku koitan nyt tehdä, että se on tässä semmonen tosi siistin näköinen, et... Aha, sinne meni meidän pikit. No, tehdään äkkiä tosta lisää. Otetaan noi... Puut vaikka tolleen ja... Otetaan noin tosta. Mä en tiedä miksi mä painan tuon shiftia pohjaan, kun se ei hyödytä tässä niinku yhtään mitään. Tehdään nyt vaikka 3. Sitten on varastossa sit heti kun tarvii. Otetaan noin. Ja noin se olisi nyt niinku siinä. Katsotaan sitten. Tohon voisi laittaa. Laitetaan samoille kohille. Eli niinku... hetkonen. Se on tossa, niin se menee tohon ja tossa noin tohon. Onks ne nyt niinku samoilla? On. Hyvä. Näin. Näin sit tuli ihan siistiä näköinen. Siellä olisi possu nyt. Näkyyks mobeja missään? Mä en ole varma, onks... No tuolla on ainakin creeperi. Se on ihan selvää, että tuolla on vissiin skeletoni. Ei näy niinku tässä alueella yhtään, että se on tosi hyvä. Siihen mä niinku nyt tähtäisin vielä, että... Ei tässä siihen vie sitä mobifarmi-juttua. Antaa se olla ihan vähän aikaa nyt tommonen. Ja joo, mä taas näen nyt täältä talteen. Kato taas.
Sitten voisi käydä vilkaisemaan vielä toista puolta, että millainen se on tällä hetkellä, että jos sekin on... Että siellä ei ole mobe, niin sitten mä oon ihan onnistunut tässä jutussa ja... Oho. Tota mä en ihan ajatellut, että noin kävis. Ja... Laitan tohon noin vielä torchi. No nyt se on ihan hyvä. Sitten kävästään täällä. Täälläkään ei näy mitään. Sekin on hyvä. Taas tohon noin. Nyt ei nyt varmaan tonne ylöskään pysty mitään spawnaan. Kun ei tähän tossa mitään blokkeja, mihin ne vois oikein spawnaa. Et... Oho. Nyt laitetaan nyt kumminkin varmuuden vuoksi vielä tonnekin. Et... Noin. Jees, katsotaas, mikä vaikeus sitten meillä muuten on. Meillä on easy. Mä mietin, että se vois... Mitä nyt vaikeus sitten? Normal, hard. Laitetaan normaali. Et jos tässä nyt on jotain merkitystä, niin... Annetaan se olla tolleen. Ja joo. Näin. Nyt se on tosi tyylikäs. Se on hyvä. Sitten... No tosta vois periaatteessa nyt tehdä sen kaivoksen, kun tohon on tommonen tehty. Tai sitten nyt tikkaat ylös. Ei se väliä. Blokataan toi. Sitten täällä on muualla jotain epäkohtia tossa. Näin. Noin, se on nyt hyvä. Se on tehty. Tää on ihan hyvän näköinen jo tää meidän base. Mitäs mä tuolla teen? Tota. Täs toi sinne, että cobble. Katsotaan siis paljon meillä on cobble. Isketään ne tonne ylös. Nyt on siinä puoli stäkkeä. Sit on... paljon sitä YKK4567 stäkkeä vähän ylitte. Mä en varmaan laitoinko mä tänne sitä. Laitoin. No sit on ihan hyvä määrä. Sit on nyt niinku about 8 stäkkiä. Sillä pitäisi rakentaa ihan hyvä lattia tonne ylös. Ja joo, käydäs kattoo, onko se possu vielä, että jos se on, niin käydään listissä, niin saadaan siitä vähän sitä safkaa. Ja taas nyt ihan vaan, että ei näy mitään. Tuo on lehmä, mä katsoin, että mikä siellä on. Pitää nyt vaan katsoa, ettei se creeperi hyppää tänne alas mistään. Noin. Tässä vielä tosta. Näin. Joo. Niin mun noihin tossakin on tommonen tasanne. Tonnekin pitäis käydä tunkee niitä torcheja. Mut tehdään se mieluummin päivällä meinaan. Heh. Pitäskö sinne mennä nyt? No ei mennä nytte. Toi on vähän ylittynyt toi kuvausaikakin näköjään. Et ei se nyt väliä pari minuuttia sinne tänne. Katsotaas vielä se juttu, että paljon meillä nyt on koalia siis. Tossa on 49, tuo on 7. Mun mielestä täälläkin pitäisi olla hyvä määrä. 8. No sitä on niinku ylistäkki, että se on hyvä. Sillä pärjätään, mutta mä voisin nyt lopettaa tähän tän session kuvaukset, että mä kuvaan sitten assujen jälkeen seuraavan kerran. Ja voitte sitten laittaa mulle kommenttia, että mistä mä saisin niitä siidejä. Meidän mulle ei tule nyt mieleen yhtään mitään. Mutta ei mulla oikeastaan muuta, että tää video voisi olla tässä ja me nähdään ensi videossa, se olisi vaan morjes.